Ei, tästä vielä toista verkkoa nostetaan. Tässä on nyt 1-2 ahventa ja tuolta tulee lisää. Lahna tuli. Sitten vielä lisää. Iso ahven, näetkö? Joo, näen. Toinen iso. Tulee aika paljon. Nää on varmaan tähän yöllä tullut sitten. Sitten tuli vielä noin paljonkin yhdestä. Joo. Tulee vaan lisää. Tässä ei ollut nyt niin montaa. Tulipahan kuitenkin. Tuolla on vielä. 1. 2. Tuolla, kato. Ui. 3. Vitsi, nyt tuli kyllä paljon. Hauki. Hauki! Se on melkein irti. Tuo hauki on melkein irti. Pääskö se? Ei, Otat. siellä on hauki. No, älä nyt vaan pääse irti. Älä nyt pääse. Oi vitsi, mun silmään meni myös vähän vettä, kun se läiski. Hauki. Pääskö se irti? Ei. Oi vitsi. Siinä on... Tuli nyt kyllä niin paljon. Kyllä. Nyt syödään kalaa koko loppuviikko. Nyt syödään ainakin kalaa koko loppuviikko. Ei tässä ole tätä loppupäätä edes näkyvistä. Aivan sekaisin tää verran. Noniin. Siinä tuli myös 1 hauki. Siinä näkyy 1 hauki vielä. Hei, toi hauki muuten on aika iso. Varmaan 15 ahventa. Isä, näetkö sä ton hauen? Se näytti aika isolta kyllä. Joo. Toi hauki on kyllä. Ja kilonen hauki. No ei toi päällä. mikään nyt niin iso, mutta on Kilonen toi hauki ihan... ja 15 savuahventa. Toi hauki on varmaan meidän iso hauki koko kesänä. Joo. Tänä kesänä ei ole tullut paljon kalaa ainakaan uistelemaan. Niin. Niin.